Eli nimi on Vilho. Tosiaan toimin yleislääkärinä Helsingin seudulla. Ja Karoliina mua vähän niin kuin kysyi vinkkiä, että kuka tästä osaisi puhua. Ja sitten kun mulla itsetunto on kohdalla, niin mä sanoin, että minä tietysti osaisin puhua sen. Mä ajattelin aloittaa tämän semmoisella pienellä mindfulness-harjoituksella. Siitä tulee vähän käsitystä siitä, mitä se on. Voi olla, että vaikka monilla onkin, mutta ehkä pohjustaa hyvin tätä hommaa. Eli sen kummemmitta johdatteluitta, niin ottakaa semmoinen mukava istuma-asento. Yleensä suositellaan, että olisi semmoinen stabiili asento, että molemmat jalat olisi maassa ja selkä suhteellisen suorana. Kuuluuko tästä mikistä mitään vai katkoako tämä? Okei, hyvä. Silmät voi pitää auki tai laittaa kiinni, kumpi tuntuu luontevammalta. Yleensä ehkä aloittelijalle se kiinni pitäminen on helpompaa. Silmät laitatte kiinni ja viette huomion omaan hengitykseen. Voi helpottaa, että kiinnittää ihan fyysisesti siihen vaikka pallean liikkeeseen huomion. Ja samalla ryhtyy seuraamaan sitä, miten mieli liikkuu. Saattaa hyvinkin huomata, että ei montaa hengenvetoa pysy siinä hengityksessä se ajatus, vaan joku edellisen luennon asia tai kauppalista tai joku muu sieltä voi yrittää tulla mieleen. Eikä siitä tarvitse olla pahoillaan, se on ihmisen mielen normaalia toimintaa, että se sillä lailla liikkuu. Lempeästi vaan voi palauttaa taas sen huomioon siihen hengitykseen heti, kun se havaitsee, että se on johonkin muualle karannut. Sitten jos tuntuu, että on suhteellisen hyvin pysyy se keskittyminen siinä hengityksessä, niin voi pikkusen kuulostella oman kehon tuntemuksia, onko jossain puolella kehoa joku tietty jännitystila tai tuleeko sinne joku tunnepinta. Jos joku tunne yleisesti nousee mieleen, esimerkiksi tämä on ihan tyhmää ja ärsyttävää, niin sitäkin tunnetta voi katsella ja miettiä, että mistä se nousee. Ja tuntuuko se tunne jossain puolella kehoa. Aina kun niitä tunteita tulee, niin niitä voi vähän aikaa katsella ja semmoisella lempeällä uteliaisuudella ja sitten päästään irti. Voi erilaisia metaforia käyttää siihen, että miten se mieli siinä liikkuu. Voi ajatella, että ne olisivat kuin pilvet taivaalla, että siinä ajatukset vaeltaa pikkuhiljaa, tulee ja menee. Ei jää kiinni mihinkään ajatuksen. Pysyttelee tässä hetkessä. Jos se kauppalista tulee sinne mieleen, niin ei lähde sinne tulevaisuuteen sinne S-Marketin käytävälle, vaan nyökkää kauniisti, että teet kauppalista kyllä. Ja vilkuttaa sille hyvästiksi. Aina jos tuntuu hankalalta, että se oma hengitys on semmoinen hyvä ankkuri, mihin voi palata. Ja sitten voi pikkuhiljaa availla silmiä ja tulla tähän hetkeen, tähän tilaan takaisin. Näin. Siinä oli 3 minuutin harjoitus. Hyvin yksinkertainen, mutta mindfulness on vähän semmoinen asia, mitä ei voi niinku ymmärtää. Sitä ei voi hoksata tai jotenkin opetella sitä oppikirjasta. Se on taito. Sen enempää kuin vaikka uimaan ei voi oppia sillä, että katsoo kovin monta uimavideoa ja lukee kauheasti kirjallisuutta siitä. Niin, tämä on vähän samanlainen juttu. Jos tätä haluaa ruveta käyttämään, niin sitä pitää harjoitella. Mun oma tausta tosiaan on sillä, että mä harjoittanut sen meditaatio semmoisen 4-5 vuotta. Välillä vähän aktiivisemmin, välillä sitten vähän vähemmän aktiivisesti. Mutta on niinku tunnustuksellinen buddhalainen.
sitten tavallaan sitä kautta tullut tämä tämmöinen niin kuin länsimainen vesitetty psykologinen mindfulness-ajattelu myöskin sitten oman ammattityöhön. Mutta tämä on semmoinen trendi, että nämä erilaiset koulukunnat ja erilaiset viisaudet tavallaan on tulossa yhteen ja löytämässä toisiaan. Elina vähän tähän viittasi, että me ollaan semmoista sadonkorjuun aikaa eletään. Niin tämäkin nyt on 60-luvulla julkaistu kirja Transformations of Consciousness, missä psykoterapeutti Jack Engler jo silloin niin kuin esitti toivomuksen, että ehkä nämä maailman eri viisaudet ihmisen psyykkeen toiminnasta, ihmisen henkisestä luonteesta, niin voisi niin kuin ruokkia toisiaan ja ehkä rakentaa jotain sitten isompaa. No, nyt on erilaisia määritelmiä mindfulnessille. Niin kuin sanoin, niin sitä ei voi niin kuin hoksata. Ja hoksasitte sen kaikkein parhaiten tuossa äskeisen 3 minuutin aikana. Hyväksyvä tietoinen läsnäolo. Ollaan siinä hetkessä läsnä. Ei tuomita niitä ajatuksia, mitä tulee joko omaan mieleen tai sitten asiakastyössä myöskin siitä asiakastilanteesta. Tästä oli tuossa aikaisemmin ennen taukoa puhetta näistä erilaisista kohtaamisista tai kysymyksistä, että joku kysyy, että mitä kun mä katson tämän ja tämän tyyppistä pornoa, niin mitä siitä pitäisi ajatella. Ja teillä saattaa itsellä herätä siitä joku voimakas in-reaktio, joku affekti tai joku muu. Ja kuitenkin sitten kun ollaan asiantuntijoina siinä tehtävässä ja työssä, niin pitäisi pystyä erottamaan se oma tunnereaktio. Ja siihen ehkä tämmöinen mindfulness-tyyppinen lähestymistapa tarjoaa niin kuin apua, että pystyy pitämään ne mölyt maassaan. Eli se, että havainnoi ja tutkailee niitä tunteita ja ajatuksia siinä tilanteessa ilman, että niin kuin niille asettaa välttämättä arvostelua tai arviota tai arvoa, että tämä on hyvä, tämä on huono. Ne vaan on. Me itse yleensä ne arvotetaan sitten monesti hyvin niin kuin kulttuurillisista lähtökohdista tai omista opituista malleista. Tuo kehotietoisuus on yksi osa. Se on usein semmoinen hyvä ankkuri, millä pääsee siihen kiinni myöskin niihin tunnekokemuksiin. Psykofyysisessä psykoterapiassa tykätään, että tunne on vain ajatus, jolla on myöskin fyysinen vastakohta. Sitten tiedät, että sulla on joku tunne, jos se tuntuu jossain kropassa. Esimerkiksi mulla vähän tällä hetkellä niin kuin hengitys vähän värisee. Vähän jännittää kuitenkin, vaikka mä tuossa sanoin Elinalle, että ei mua jännitä, kun mulla on niin iso ego, ettei koskaan jännitä. Sitten tämä mindfulness-tila tai tämmöinen hyväksyvän läsnäolon tila avaa sen mahdollisuuden vaihtoehdoille siihen, että me ei lähetä siihen mustavalkoiseen, mihin Elinäkin tuossa viittasi, semmoiseen dikotomiseen ajatteluun, että ruvetaan kertaa jotain vuokaavioa ja sanalistaa, että mitä tässä piti nyt tehdä. Vaan pysytään auki sille tilanteelle ja niille erilaisille vaihtoehdoille, mitä se tarjoaa siinä, ilman että me lähdetään siihen teoreettiseen viitekehykseen liikaa ripustautumaan. Totta kai sekin on tarpeellinen, me tullaan tuohon myöhemmin. Ja semmoista, että luovutaan siitä tavoittelemista. Tämä on vähän paradoksaalinen, koska me tavoitellaan sitä tavoittelemista luopumista. Se on niin kuin semmoinen jatkuva prosessi, että heti jos sä itse kiinni siitä, että nyt mä yritän olla kauhean mindful, niin sitten sä oot jo mennyt mettään. Ja se on niin kuin vielä meditaatiossa sitten, joka nyt on tavallaan samantyyppistä harjoitusta, niin just se yksi koko ydinharjoitus. No, jos niitä ajattelee tämmöisiä komponentteja nyt tässä, miten se niin kuin mielessä rakentuu, niin ensimmäisenä tulee tämä huomiokyvyn säätely, että se kyky säilyttää se huomio siinä nykyhetkessä. Siihen auttaa just tämän tyyppinen, vaikka se hengitykseen keskittyminen tai joku tämmöinen ankkuri, mistä saa kiinni, ennen kuin se muskeli kehittyy tarpeeksi vahvaksi, että se pystyy pitämään siinä. Puhutaan metakognitiosta, että pystyy tarkastelemaan niitä omia mielen liikkeitä. Ja tämä niin kuin vaaditaan ennen kuin siihen, ennen kuin pystyy sitten lähteä siihen nykyhetken kokemuksen suhtautumisen niin kuin harjoittelemiseen. Sitten on se tilanne, että sä voit tunnistaa, että koko ajan niitä tulee niitä tunteita, mutta silti ne niin kuin ärsyttää ja kaikkea muuta. Ja sitten vielä täytyisi harjoitella sitä avoimuutta ja hyväksyntää. Pari tämmöistä teoreettista historiallista slaidia. Mindfulnessin tausta on siinä buddhalaisessa psykologiassa. Ja oikeastaan se integraatio on tapahtunut tosi pitkän aikaa, yli 100 vuotta. Ensimmäisenä pidetään tuommoista 1893 olla World Parliament of Religions, jos ensimmäisen kerran niin kuin länsimaalaiset sai kuulla tämmöistä buddhalaisuudesta, mitä se edes on ja mitä ne ajattelee.
William James Harvardin psykologi. 1900-luvulla oli kauhean innostunut näistä, piti luentosarjaa ja sitten oli kaikki tämmöisiä isoja nimiä, Jungia ja Frommia, jotka teki sitten yhteistyötä ja psykoanalyysi mietti, onko psykoanalyysi ja buddhalaisuus, löytyykö näitä samoja elementtejä ja muuta. Oli hirveän semmoista niin kuin innokasta aikaa. Yksi käännekohta on sitten Jon Kabat-Zinn, joka on tämän Mindfulness-Based Stress Reduction-ohjelman kehittänyt, joka on sitten taas suoraan niin kuin pirimyslinjassa, no Thich Nhat Hanhin oppilas. 90-luvulla sitten tämä kognitiivinen psykoterapia otti tästä niin kuin enemmän kiinni. Tuli tämmöinen ICS-malli, Interacting Cognitive Subsystems, jossa tämä metakognition käsite tuli ensimmäisenä, että meillä on niin kuin mahdollisuus tarkkailla meidän omia ajatuksia. Tavallaan kaksi tämmöistä olemisen tilaa, että on se tekemisen tila, joka on tavoitteellinen, koko ajan pyritään johonkin. Ja sitten on being-tila, jossa me vaan tarkkaillaan, ei kiinnittäydytä mihinkään. Nyt puhutaan tämmöistä kognitiivisen psykoterapian kolmannesta aallossa, tai jossa tämä on niinku hyvin integroituneena jo, ja kukaan ei enää ajattele, että tämä on nyt jotenkin jotain buddhalaista mystiikkaa, vaan hyvinkin niinku evidence-based, ja oikeastaan tosi niinku melkein, jos ajattelee vaikka psykoanalyysi, jota on aina kritisoitu, että siitä on hirveän vähän mitään tieteellistä näyttöä, niin tätä on tutkittu nyt tosi paljon. No tässä on se sadonkorjuun aika, mitä satoa me korjataan, eli tämä innostus silloin 50-, 60-, 70-luvulla tämmöiseen idän mystiikkaan ja kaiken näköisiin guruihin, niin ne tyypit, jotka on silloin ollut siitä niin kuin innoissaan, niin ne on nyt tutkijoita ja proffia, vanhempia terapeutteja ja sitä kautta se niin kuin on tavallaan luonnostaan nyt alkanut löytää paikkansa. Filosofisesti osa tykkää, että tämmöinen postmoderni ajattelu, näin voi olla nyt isoja sanoja, eikä näitä tarvitse kaikkien tietää, jos ei ole ollut kiinnostunut filosofiasta, mutta tämmöinen sosiaalikonstruktionismi, niin jotkut tykkää, että tähän nyt sopii tähän tosi hyvin, että buddhalaisuus on itse asiassa just puhuu tästä. Buddhalainen ehkä välttämättä ole samaa mieltä, mutta nämä on niin löytänyt tämmöisiä samanlaisia ajattelumalleja, että ehkä niin kuin kaikki todellisuuden rakenteet tai meidän omat ajatukset ei välttämättä olekaan ihan niin kuin kovin jäykkiä tai semmoisia, että ne olisi niinku välttämättä totta. Että ne voi olla ihan meidän oma itse keksimiä tai meidän kulttuurin luomia. Tietoisuudesta yleisesti ollaan oltu nyt hirveän kiinnostuneita. Ensimmäinen lajiaan on julkaistu tämmöinen pelkästään tietoisuutta hyvin niin kuin monitieteisesti käsittelevä kirja 2007. Oli ensimmäinen oppikirja, Cambridge Handbook of Consciousness. Humanista löytyy tällä hetkellä mindfulnessilla melkein 2000 tutkimusta. Ja nyt viime vuonna julkaistu meta-analyysi totesi tämmöisistä mindfulness-pohjaisista hoidoista, että ne on hyvin tehokkaita moniin niin kuin erilaisiin affektiongelmiin. Tämä on niin kuin kuuma aihe tieteellisestikin. No sitten nyt tässä niin kuin asiakas-potilastyössä tätä on viety niin kuin siihen eteenpäin, että se on vaan sitä, että me ollaan sen oman pään sisällä, mikä sekin on toki tärkeä väline tässä työssä, mutta sitten me ollaan siinä interaktiivisessa ihmisen kohtaamistilanteessa pysyttäisiin siinäkin niin kuin tietoisina. Ja Inside Dialogue on semmoinen menetelmä, jossa tätä merittävistä läsnäoloa pyritään tuomaan siihen kommunikaatiotilanteeseen ja harjoitellaan sitä, mikä tuo sen sitten heti niin kuin astetta vaikeammaksi, että siinä on se toinen ihminen siinä häiriköimässä sitä meidän tilannetta ja meidän pitäisi niin kuin huomata, että mitä se sanoo ja mitä mä koen ja olla siinä tilanteessa läsnä. Siinä oli tämmöinen kuuden kohdan tapluuna, mikä niin kuin tavallaan joka tilannetta ennen voisi ottaa, jos nyt ajattelee, että on joku vastaanottotilanne, niin ennen kuin avaa sen oven sieltä ja huutaa sen möttösen sieltä. Aina niin kuin pause, että hetki, pieni tauko siihen, että mitä olinkaan tekemässä. Ja vetää vähän henkeä. Pause, relax, open. Sille hetkelle, että päästään ne edellisen asiakkaan jutut siitä pois ja ehkä omat ajatukset siitä ja myöskin se, että jos on joku alkutieto siitä, mikä tässä nyt seuraavassa tässä keississä on kyse tai jotain muuta, niin silti avaa itsensä niille mahdollisuuksille, että sieltä nyt voi tulla kuitenkin ihan mitä vaan sisään. Riittää hyvin. Sitten
emergence on tämmöinen niin kuin käsite siitä, että kaikki tapahtuu tässä hetkessä. Ja tässä hetkessä meillä tulee se lopullinen tieto ja kohta. Me ei voida valmistautua ikinä nykyhetkeen mitenkään. Ja me pitää luottaa siihen nykyhetkeen. Ja myöskin luottaa siihen niin kuin omaan osaamiseen. Kaikkeen siihen, mitä me on matkan varrella hankittu. Että ne tässä hetkessä ne tulee siihen tilanteeseen ja palvelee sitä tilannetta parhaalla mahdollisella tavalla, jos me vaan annetaan niiden tulla. Puhut totta. Me kaikkein vähiten komplisoisit sitä kommunikaatiotilannetta, jos me kuunnellaan ja sitten me mietitään, mitä me haluttaisiin tässä sanoa ja tuodaan se, ei toki töksäyttäen, mutta se, että me aidosti ollaan siinä tilanteessa puhumassa. Ja listen deeply, eli kuunnellaan oikeasti, mitä se ihminen yrittää sanoa, ei mennä sinne meidän oman pään sisään niihin vuokaavioihin ja malleihin. Eli tämä nyt on vähän tämmöinen, ikään kuin ei nyt ihan todellinen kuva siitä, että on tämä oikea ja vasen aivolohko ja näin poispäin. Mutta voi tietyllä tavalla ajatella, että tämä mindfulness niin tilanteessa antaa meille mahdollisuuden löytää siitä tilanteesta niitä muitakin osia kuin vaan sen teoreettisen viitekehyksen, missä me työskennellään ja just ne niin kuin opitut sanalistat ja muut. Vaan saadaan se intuitio siihen, saadaan siihen se kehotietoisuus mukaan, saadaan ne tunteet, miltä se, mitä se niin kuin meidän oma viisaus siitä sanoo. Ei se poissulje sitä, että meillä on kaikki se faktatieto käytettävissä, mitä me ollaan siihen mennessä elämässämme haalittu. Mutta se me ei enää rajoituta sitten siihen. Tämä oli just sitä vähän, mitä Elina viittasi sen, että pystytään pitämään avoinna ne mahdollisuudet. Eli musta niinku tässä esityksessä tälle porukalle varsinkin niin tärkeämpi työkalu kuin se, että käyttäisi tätä mindfulness-harjoittelua jotenkin niinku sen, että ohjaisi sitä asiakkaalle. Se vaatii aika paljon enemmän. Mäkään en tee sitä. Ja mulla olisi siihen niinku semmoista mun mielestä riittävää osaamista. Mutta se, että se terapeutti itsessään olisi tietoinen omista tunteistaan, pystyisi havainnoimaan niitä siinä tilanteessa, mitä siinä nousee. Ja myöskin käsittelee niitä, erottaa ne omat tunteensa, mitkä ehkä pohjautuu johonkin omiin taustoihin ja muihin. Ja siitä niin kuin asiakkaan asiasta, ettei ne välttämättä nyt ole siihen niin kuin valideja tai tarpeellisia. Ja myöskin se hoitosuhteessa tapahtuvat jutut, että mitäs tässä nyt tapahtuu. Että hetkinen, mä sanoin näin ja nyt tuo ihminen selvästi niin kuin vetäytyi tästä. Ja niin kuin havainnoida sitä niin kuin dynamiikkaa siinä, niin se onnistuu vaan sillä, että siinä tilanteessa on läsnä. Eli tämmöisiä psykoterapeuttisia käsitteitä kuin transferenssi, vastatransferenssi, niiden havainnointi, että mitä tässä nyt tapahtuu, miksi musta tuntuu nyt tältä, miksi toi ihminen yhtäkkiä meni näin. Myöskin se, että jos se sitten se terapeutti niin kuin viestittää siinä hoitosuhteessa sitä, että se suhtautuu avoimesti ja hyväksyvästi tunteen ja sanoo, että nyt musta tuntuu siltä, että tässä tuli meillä joku kommunikaatio, että musta tuntuu, että mäkin vähän suutuin tässä sulle. Että se, että sä välität sitä, että tunteisiin voi suhtautua tällä tavalla, niin se rohkaisee myöskin sitä asiakasta toimiin samalla tavoin, että ei ne tunteet ole niin vaarallisia, että se on ihan ok, jos joskus niin kuin jostain tulee ristiriitaa tai joku suututtaa tai jotain muuta. Ja että sitä voi niin kuin tarkastella ja kokea. Ja sitten se, että mun mielestä semmoinen aito empatia ja sen kokeminen, mikä on niin mun nähdäkseni tässä työssä aika tärkeää, niin se oikeastaan vaatii sen, että se tunnistaa siinä toisessa sen saman ihmisyyden, mikä meissä on kaikissa. Ja se nousee silloin sieltä aika niin kuin itsestään, mutta taas sen, että se tunnistaa sen ihmisen ja sen asiat ja joskus sen hädänkin siellä niiden silmien takana, niin se vaatii myös sitä, että on siinä läsnä, eikä vaan siellä mielessään niissä vuoka-aviossa. Tai käypä hoitosuosituksessa. Ajatuksilla on hirveästi merkitystä ja niitä olisi hyvä ymmärtää. Pystyy havainnoimaan. Kiitos.